tässä on kuva yleislakoaikaan, se on siis vuonna 56 ja siinä yleislakko Rähinöinti ja Mannerheimintien bensasemalla Helsinki 56. No siellä en ollut. Isäni kanssa käytiin katsomassa tennispalatsin kohdalla. Mulla oli juuri saanut kameraa, mutta eihän semmoista uskaltanut ottaa mukaan. Tämä on tuossa siinä varmaan se Esso siinä Manskula, joka kyllä se siltä vähän vaikuttaa, vaikea on sanoa. Tai itse asiassa tämähän taitaa olla tämä, missä on nykyisin mäkkäri, toi talon kulma, eli tuossahan on nämä, se on siis toisen Nordensöldin kadun kohdalta, noin nopeasti sanottuna. Ja siellä me katseltiin ja ihmeteltiin, mutta tilannehän oli se, että eihän siellä paljon uskaltanut. Bremer hän kertoi sitten itse, että hän pelkäsi olla siellä mielenosoittajia tämän poliisien välissä ja niin kuin näytti pamppuja, siinä heilu yleilakoista sen verran, että se oli 56, kun tapahtui hiihtolomalla ja Reino Nohtori, jonka isä oli Lapinlännen lääninsairaalan ylilääkäri, jäi Rovaniemelle ja oli nautti siitä, kun sai olla 3 viikkoa lähes, mitä se kesti, kun ei mikään kulkenut tietenkään. Ainoa, mitä luettiin, oli palkkatyöläinen ja kaikki lehdet jäi ilmestymättä ja kaikki se oli aika totaalinen lakko kyllä. Ja lakon tuloksethan oli sitä, mitä on. Kaikki menee inflaatio mukana, mutta se on taas sen ajan murhe ja oli sen ajan murhe. Niinkään nykyisinkin. Tässä vieressä on Espalta selvästi otettu kuva, jossa Bremer kertoi, että oli ihmeellinen tapaus, että ei hän tiennyt tietenkin näistä pojista mitään. Vastuu tulevaisuudessa on meidän ennen nuoria miehiä, todennäköisesti jopa koululaisia tai ihan nuoria opiskelijoita. Ja hän oli löytänyt sen tuolta nekojensa joukosta ja totesi, että siinähän on Nalle Wahlroos ja toistamalla kyllä sen Los Leif Salmea, se on tässä ne lukee. Mielenosoitus Espanjolilla, Jan Wahlroos Leif Salmea, Helsinki. 1969. Okei, se oli jo sitä aikaa, kun meikäläinen oli jo mennyt juuri naimisiin. Ja itse asiassa Laurakin syntyi 69. En tiedä, onko tuo alkuvuodesta tai sitten loppuvuodesta. Ja enää on mukana, eli sen verran on vanhempaa polvea sitten. Ja sitten tässä alapuolella on vuonna 70, siinäkään en ollut enää, näkyy oleva Iranin saahin mielenosoitus. Siitähän oli kuuluisa, kun muistaakseni niitä laitettiin putkaan. Tuomio ja Ilkka Taipale, ketä sinne laitettiin putkaan? Istuva kansanedustajakin tuolta, jotka Persian saahia vastaan metelevät. Että nämä on nyt sitten täältä Helsingistä. No, tässä nyt on vieressä sattuu olemaan tämä Juri Gagarin, hänkin kävi Helsingissä kulttuuritalolla, valtava yleisöryysä, en käynyt katsomassa, on vuodelta 61, no silloin olin tietenkin armeijassa, silloin ei paljon mihinkään käyty. Tämä kuva on hauska, koska kerron siitä nyt sitten, että Gagarin oli tullut matkapahoinvointia, eli autopahoinvointia, ja joutui pysäyttämään, ja siellä jollain, onko tämä nyt sitten Ahvenistolla vai missä tämä on, niin tai jollain uimarannalla, ja tuli poika katselemaan, ja Bremer niin kuin aina kertoi, että mitään ei järjestänyt, kaikki kuvat tuli niin kuin ne tuli, ja tässä poika tuli viereen ja kuvaa nappasi, ja siinä se on nyt sitten. Tekstissä lukee ensimmäisen avaruuteen matkustanut ihminen, neuvostokosmonautti Juri Gagarin automatkalla Helsingistä Hämeenlinnaan 1961. Ja sitten tässä yläpuolella on Lyndon B. Johnson Suomessa 63, jossain maaseudulla. Ja jälleen kerran Bremerille käynyt ihmeellinen, että säkähän Lyndon Johnsoni heiluttaa hattua sieltä ulkona. Että tämän verran tätä uutta maata tässä nyt sitten, todennäköisesti uutta maata, missä en tiedä mistä tuo on. Mutta maaseutua näkyy olevan niin tutun näköistä hiekkatietä ja sillankukkaidetta ja kupeetta. Että tämä nyt tässä ja tälleen kerran yritän kääntää tässä tämän itselleni. Jääpään tästä jollekin sitten mahdollisesti
muisto. Se tämän näköinen naama tässä nyt puhuu, mikäli tämä teksti yleensä kuuluu, kun aika hiljaa puhun, kun täällä on sentään porukkaa. Ei tässä nyt paljon ole, mutta jonkun verran on tässä. Ja nyt taas kun pätkäseni niin tulee lyhkäisempi juttu tästä. Vastuu tulevaisuudesta on meidän. Ainakin Alle on hyvin pistänyt omaa vastuutensa pitänyt puolensa tässä maailmassa. No niin, ei sitä sen enempää.